Tämmönen elimakkoileva laiskiainen on vavaraiseläkkeistä, jota maistiaiset. En tarvii koulutusta, kaive tänne tietoa. Puolet fakta, puolet fiktio. Tämmönen mä oon enkä halua muuttua. Se mun vikaan, vasta muutama ruuvi puuttuu. Osaan ottaa maailman televisiossa mennäs. Kassihan se on, jos se on vähän niinku meikä. Toisin elämä jatkuu, toisin loppu lähenee. Kisaporukka tulee, väki lähtee ja vähenee. Mun veliä sakea siinä, niitä tahdon voima tuottaa. Monasta päästejä koita voittaa. Tiedätkö mitä rakennat? Kelle teet juttua? Siis sielupyramiinin päällä alistavan tuttujasi. Mikä vitun tähti taas laskuun? Lähtikö kristallit tulee suusta? Jotka leijuvat pimeän yllä ylimielisenä kuin kirkon keskiajalla. Vituko väliä tällä maailmalla? Mä päästän pierua sun suuhun. Kirkkokekkerit käynnissä lähimpää muuhun. Tiedätkö mitä rakennat? Kelle teet juttua? Siis sielupyramiinin päällä alistavan tuttujasi. Mikä vitun tähti taas laskuun? Lähtikö kristallit tulee suusta hämärästi? Mitä ajattelee, onko missä mitä järkeä? Mitä tapahtuu nyt, et on sit kuka lähtee? En ite tiedä, eikä vittu kiinnosta. Jos te hyvä joskus tiedät, mulle kiinnosta. Hyvät vastaavan taisteluja, mutta siitä pienenä seksipeli parkuun. Vaikka ikä ei oo vieläkään paljon, jättänyt taakse maailman taavut ja varjot. Teitä oli pakko tiitata, on teini tyttö tielle poskeen silittää. Eli tarkemmin kaikille hoovelle, tällä ämpärällä taitaa olla ADHD. Loppu tää bullshit ja olaminen ala olla tässä vaiheessa jo aika rauhallinen. Eli opetetaan hyvässä aikana, lähtisit jatkos helvetistä taivaan.